No niin, kuuluuko ääni sinne? Ja laittakaapa jotakin peukkua tai muuta, jos ääni kuuluu vaivatta ja hyvin sinne. No niin, hieno juttu. Eli parisenkymmentä tyyppiä siellä näyttää nyt olevan kuulolla ja kello löi 14. Voidaan aloittaa tämä luennon piito. Eli tervetuloa kaikille. Minun nimi on Antti Puolitaival. Olen reumatologi ja lähetys tulee tällä hetkellä Kuopiosta ja Pohjola-sairaalasta. Ja tämä luentohan on osa tätä Reumaliiton kanssa pidettyä luentokiertuetta ja tänään meillä on aiheena reumasairaudet ja miehet. Ja tämä oli luennon aiheena mun mielestä mielenkiintoinen ja aika paljon tuli pohdiskeltua miesten hoitoon ja miehisyyteenkin liittyviä teemoja, miten se miesten kohtaaminen vastaanotolla eroaa naisten hoitamisesta ja siellä tiettyjä semmoisia sävyjä ja piirteitä on, josta tänään sitten jonkin verran puhutaan. Mä jaan tämän luennon sillä tavalla, että alussa mä puhun vähän enempi näistä, maalailen vähän tota niin kuin maisemia, että mitä se miesten hoitaminen on ja sitten luennon toinen puoli keskittyy ennen muuta nivelreumaan ja siellä havaittuihin eroihin miesten ja naisten hoitotuloksissa ja taudin luonteessa. Mutta nyt on tosiaan vähän niin kuin miesten vuoro, niin kuin se yksi dokumentti, elokuvaakin oli, taisi olla nimeltään Miesten vuoro. No minkälainen se suomalainen mies on olemassaan? Voidaanko me maalata jokin stereotyyppinen kuva suomalaisesta miehestä vastaanotolla ja reumapotilaan? No, yleensähän ajatellaan niin, että suomalainen mies on luonteeltaan jossakin määrin ainakin semmoinen jäyhä, ehkä joskus vähäpuheinen, ei valita turhasta, ei ehkä ole mikään semmoinen trendien aallonharjalla kulkija, saattaa tulla ehkä reinot jalassa vastaanotolle tai jahtijaktin metsästysasu päällä vastaanotolla. Aika usein kuulee, että sanotaan, että suomalainen mies ei hakeudu hoitoon, vaikka olisi tarvettakin. Kolmas asia, jonka aika usein kuulee sanottavan, että suomalainen mies ei ehkä niitä lääkkeitäkään muista syödä, ei muista ehkä pitää itsestään huolta sillä tavalla niin kuin pitäisikin. Ja neljäs asia, joka aika usein nousee esille, niin on se, että suomalaisen miehen elintavat on mitä sattuu, ruokavalio on mitä sattuu. Miehet ehkä tupakoi ja käyttää väkijuomia tarpeettoman paljon. Tämmöinenhän se suomalaisen miehen stereotyyppi tietyllä tavalla on. Ja pitääkö se paikkansa? Onko näin? Jos mä vastaan itse näihin väitteisiin, jokainen teistä voi omalla kohdallaan miettiä omat vastaukset, mutta kyllä niin kuin minulle piirtyy suomalaisesta miehestä vastaanotolla sellainen kuva, että kyllä miehet yleensä ottaa silloin, kun ne nostaa jonkun terveyshuolen esille ja niin sanotusti valittaa jostakin, niin se lähtökohtaisesti niin aika usein pitää paikkansa. Silloin yleensä taustalla on joku todellinen terveyshaaste, huoli ja niihin täytyy pureutua ilman muuta niin kuin huolella. Eli kyllä mä annan myöntävän vastauksen sille, että suomalainen mies yleensä ottaa ei turhasta valita,
suomalainen mies voi tulla Reino-telassa vastaanotolle. Ja mulle on oikeastaan ihan yhden tekevä, että minkälaisissa vaatteissa potilaat tulee. Et riippumatta siitä, että onko metsästysasu, nuhjuiset kuteet tai sitten liituraita puku päällä, niin pyritään siihen, että herroja hoidetaan aivan samojen periaatteiden mukaisesti. Se on totta, että miehet hakeutuu usein myöhemmin hoitoon kuin naiset. Tämä koskee hyvin monia muitakin sairauksia kuin reumatauteja. Että jos ajatellaan verenpainetaudin hoitoa tai monien muiden sairauksien hoitoa, niin kyllä miehet usein viivyttelee hoitoon hakeutumista. Ja sitten naisilla on myös se, että naisilla usein on muiden sairauksien osalta erilaisia määräaikaistarkastuksia, rintasyövän seulontoja ja papakokeiden ottoja ja tämmöisiä. Ja siitä minun mielestä aiheutuu tiettyä semmoista epätasa-arvoa naisten ja miesten välille ihan niin kuin rakenteellisesti, että miesten terveysongelmia ei niin säännönmukaisesti, ei tule niitä kohtaamisia, jolloin niihin voitaisiin pureutua. Reumalääkkeiden osalta, tämä nyt on minun mielipide, mutta hankalaa nähdä, että naisten ja miesten niin kuin lääkkeiden käytössä nyt hirveän isoa eroa olisi. Voidaan käydä jotakin tutkimustuloksia myöhemmin läpi tässä. No sitten mitä mennään, kun mennään elintapoihin, niin onhan se totta, että jos otetaan joku perus Veijo tai Reijo tuolta torilta, niin todennäköisempää on, että se ruokavalio on terveyden kannalta epäoptimaalinen verrattuna sitten johonkin Marjaan tai Maijaan samalta torilta. Eli kyllä suomalaisten miesten elintavat, tupakointi, ylipaino, liikunnan niukkuus ja myös alkoholisuurkulutus on semmoisia terveysteemoja, joihin pitäisi enempi kiinnittää huomiota. Ja nämä teemat toisaalta vaikuttaa myös reumatautien hoitoon ja ennusteeseen. Et ei ole ollenkaan harvinaista se, että on jokin reumatauti, aloitetaan metotreksaattilääkitys ja esiselvittelyjen aikana huomataan, että potilaalla on maksa-arvot koholla, ehkä kihtiarvot koholla. Ja kun selvitetään taustaa maksa-arvojen nousulle, niin aika usein siellä taustalla on sitten ehkä ylipainoa aiheuttama rasvamaksa ja mahdollisesti tarpeettoman runsas alkoholin käyttö. Mutta sitten toinen semmoinen teema, jota mä itse pohdiskelin mielessäni tässä, kun tätä luentoa valmistelin, niin on tämä, että kun jos ajatellaan isossa kuvassa, niin reumataudit kuitenkin on enempi naisten tauteja. Siis monien sairauksien esiintyvyydessä naiset on selvästi yliedustettuna miehiin nähden. Niin kysymys kuuluu, että tuleeko sitten miesten tarpeet ja toiveet riittävissä määrin huomioiduksi silloin, kun me suunnitellaan reumatautien hoitoa ja erilaisia tukipalveluita, joilla pyritään sitten moniammatillisesti reumapotilaita mahdollisimman hyvin saamaan hoidon piiriin ja hyviin hoitotuloksiin. Ja tämähän näkyy esimerkiksi siinä, että onko meidän se niin kuin viestintä, puhe, niin kuin vuorovaikutus potilaan kanssa semmoista, että se tukee myös miesten hoitoon sitoutumista. Suorilta käsin mä en osaa tähän ehkä vastatakaan, mutta sanoisin niin, että ehkä olisi enempi tarpeen miettiä niin sanotusti miehisestä näkökulmasta kaikkia sitä materiaalia ja informaatiota, mitä meillä on jaossa. Jos ajatellaan sairastumista johonkin pitkäaikaiseen sairauteen, krooniseen sairauteen, niin sehän on aina sukupuolesta riippumatta niin jonkinlainen isku,
ihmisen tämmöistä autonomiaa ja kuolemattomuuden tunnetta vastaan. Ja mä uskoisin, että kun puhutaan reumataudeista, nivelreumasta, selkärankareumasta tai harvinaisemmistakin reumataudeista, niin aika useinhan se sairastuminen vaikuttaa semmoisiin ominaisuuksiin, jotka koetaan tietyllä tavalla miehisinä. Voisin kuvitella, että se, että kun sä oot esimerkiksi hyvin kipeä nivelistä alkuvaiheessa, et pysty treenaamaan, urheilemaan, lihaskunto heikkenee, fyysinen suorituskyky heikkenee, niin se voi vaikuttaa ja varmaan väistämättä vaikuttaa ainakin alitajuisesti siihen, että miten mies kokee omaan tämmöisen niin kuin miehisyytensä. Toki se vaihtelee, ihan kaikki miehet on mitään, jos nyt kärsii sanoa tietyllä tavalla tämmöisiä sonneja. Miehisyyskin on niin kuin spektri laidasta laitaan, että on ne karjut ja sitten on ne miehet, joiden miehisyys ilmenee eri tavalla. Mutta esimerkiksi ihan semmoinen asia, että jos on kovasti kipeä taudin alkuvaiheessa, taudin puhkemisen jälkeen, tulee unihäiriötä, keskittymiskyvyttömyyttä, ehkä työkyky laskee, niin nehän on aika suuresti itsetuntoa vaikuttavia asioita. Ja voisin ajatella, että sitten voi tulla tämmöistä ajatuksesta mieleen, että olenko riittävän miehinen mies, kun valitan kipuja, olenko haluttava kumppani ja näin poispäin. Ja sanoisin, että ehkä tämmöistä asioista aika vähän lopulta puhutaan ja voisin kuvitella, että ne on kuitenkin keskeisiä mietteitä, joita potilaat jossakin vaiheessa kohtaa. No mikä on tähän ratkaisu? Ei minulla ole mitään ratkaisua nyt tarjota, mutta jostakin se täytyy aloittaa, että tunnistaa ongelman tai kehityskohteen, sanotaan näin. Ja toisaalta mä rohkaisen miehiä, jotka tätä ehkä katsoo. Ja jos tämmöiset teemat pyörii mielessä, niin näistä voi niinku keskustella. Koska usein se, että jos on jotakin semmoisia mentaalipuolen juttuja, jotka painaa, niin pelkästään se, että nostaa kissan pöydälle ja puhuu, niin usein jo helpottaa ja vie asioita oikeaan suuntaan. No sitten muita teemoja, mitä mietiskelin luentoa valmistellessani, on esimerkiksi kuntoutukseen hakeutuminen. Eli jos mä mietin omia potilaita vastaanotolla, että kuin usein naiset nostaa esille kuntoutusasiat, kuin usein miehet, niin kyllä siinä mun mielestä on iso ero, että aika usein naiset nostaa itse sen asian esille, että voisiko olla tässä tilanteessa hyötyä kuntoutukseen hakeutumisesta, esimerkiksi työkyvyn ylläpitämiseksi, kun taas miehet aika lailla harvoin sen asian nostaa esille. Eli minun veikkaus on se, että eri sukupuolten välillä tuskin on isoa eroa sillä, että minkälainen hyöty kuntoutuksesta voidaan saada. Ja mulla ei ole tilastotietoa siitä, että miten esimerkiksi Kelan kuntoutukset jakautuu sukupuolten välille. Mutta tämä on niin kuin yksi semmoinen leimallinen piirre, joka itsellä nousi mieleen, kun pohdin sukupuolten välisiä eroja. No, vertaistuki, järjestötyö, aika usein miehet on laiskimpia verkostoitumaan, hakemaan vertaistukea, hakeutumaan erilaisiin järjestötehtäviin. Toki meillä on Reumaliitossa paljon myös hyvin aktiivisia miehiä, jotka tekee paikallisesti hienoa työtä, mutta mä niin kuin kannustan
Reumaliitossakin miettimään sitä, että mitkä on semmoisia toimintamalleja tai ryhmiä, äijäryhmiä, jotka vetää väkeä ja vetäisi ehkä sitten myös nuorempia sairastuneita miehiä toimintaan mukaan. No, sairastumisen hetkellä, jos sairastuu johonkin selvästi elämää rajoittavaan tai kuormittavaan reumatautiin, niin mun mielestä oleellista on se, että ei pelkästään se potilas tulisi informoiduksi, mutta myös puoliso, perhe on tärkeää sillä tavalla saada mukaan siihen hoitoon ja asiallisen informaation piiriin, että sitten ei tule esimerkiksi sanotaan puolisolle tai lapsille liian niin kuin uhkaava ja pelottavaa kuvaa siitä, että isä tai puoliso sairastui nivelreumaan, että mihin tämä elämä nyt menee. Koska me tiedetään se, että aika usein ihmisillä, kanssaihmisillä on niin kuin turhan pelottava kuva esimerkiksi nivelreumasta vuonna 2019. No sitten lääkehoidoista muutama maininta vain, en mene näihin sen pidemmälle, mutta jos mietitään sitten ihan lisääntymisterveyttä lääkehoitojen näkökulmasta, niin sulfasalatsiini lääkitys on se, eli salatsipyrin kauppanimeltä on se, mitä me paljon käytetään nivelreuman hoidossa ja erityisesti selkärankareuman hoidossa ja sen sukuisten tautien hoidossa. Ja usein potilaat, joille lääkityksiä aloitetaan, on nuoria miehiä perheen perustamisiässä. Ja on hyvä muistaa, että sulfasalatsiini saattaa vaikuttaa niin kuin sperman laatuun sillä tavalla, että siittiöiden määrä voi vähentyä ja siitä voi aiheutua ohimenevästi hedelmällisyyden laskua, mutta tämä vaikutus on ohimenevää, eli jos perheen lisäystä suunnitellaan ja puolen vuoden, sanotaan noin puolen vuoden yrittämisen jälkeen ei ole niin sanotusti tärpännyt, niin siinä vaiheessa sulfasalatsiinin lääkitys kannattaa tauottaa. Ja nämä vaikutukset on palautuvia eikä pysyviä, eli sillä tavalla ei ole mitään huolta, mutta tämä pointti on hyvä tietää. Metotreksaattilääkitys reuman hoitoannoksilla ei ole este perheen lisäykselle nimenomaan miehillä. Naisilla metotreksaatti on teratogeeninen ja sikiövaurioita aiheuttava, sitä ei tule käyttää, mutta miehillä tavanomaisilla reumahoitoannoksilla niin se voi jatkua. No joo, niin kuin tuossa alussa sanoin, niin monet reumasairaudet on voittopuolisesti naisten tauteja ja niinpä miehinen näkökulma saattaa jäädä vähän mopen osille. Jos me katsotaan ihan nivelreumaa, niin 2/3 nivelreumaa sairastuvistahan on naisia, 1/3 noin suurin piirtein miehiä. Jossakin reumataudeissa tämä ero on vielä karkeampi. Esimerkiksi SLEissä no yleisesti ottaen ajatella, että noin 90% SLE-tautia sairastuvista on naisia ja loput miehiä. Kuopiolainen reumatologi Pia Elfing on tutkinut paljon SLEitä, tehnyt väitöskirjatyönsä tästä aiheesta ja hänen julkaisuissaan suomalaisissa aineistossa noin 16% SLE sairastuvista on ollut miehiä, eli Suomessa hieman suurempi osa. No sitten toinen iso tautiryhmä, selkärankareuma, niin sehän on perinteisesti mielletty miesten, nuorten miesten taudiksi. Ja nyt sitten kun yhä enempi me tunnistetaan näitä selkärankareuman, voisiko sanoa, esiasteita, non-radiograafista, aksiaalista spondylartriittia, magneettikuvalla
niin on havaittu, että itse asiassa näitä tulehduksellisia selkälöydöksiä on lopulta varmaan suurin piirtein yhtä paljon sekä naisilla että miehillä. Aikaisemmin, siis ennen magneettikuvauksen yleistymistä, niin selkärankareuman diagnoosi pohjautui enempi tavalliseen röntgenkuvaan. Ja se aiheutti sellaisen vääristymän, että niissä potilaissa, joilla tulee niin röntgenkuvalla havaittavia muutoksia, niin niistä potilaista suurempi osa tai suurin osa on miehiä. Mutta sitten kun katsotaan näitä magneettikuvalla havaittavia tulehduksia, niin siellä nämä sukupuolten väliset erot tasoittuu. Eli magneettikuvalla havaituista tulehduslöydöksistä röntgenkuvilla havaittaviin tulehduksiin se kehityskulku niin, että tulee tämmöisiä luuduttavia muutoksia selkään, niin se on yleisempää miehillä. Mutta sitten me taas toiselta tutkimuksesta tiedetään, että naisilla ehkä tämmöisiä selkärangan ja nivelten ulkopuolisia taudin ilmentymiä, esimerkiksi ligamenttien kiinnittymiskohtien tulehduksia ja tulehduksellisia suolistosairauksia, niin voi olla enemmän. No miehillä tosiaan tämmöinen selkää luuduttava tauti on yleisempi kuin naisilla selkärankareuman tautikirjossa. Ja miehillä on myös useammin anteriorista uveittia, eli silmän verikallon tulehdusta. No sit selkärankareumassa puolestaan, jos katsotaan tämmöisiä tautiaktiivisuusmittareita, josta paljon käytetään esimerkiksi BASDAI-lukemaa, jos siellä on nyt katsomossa henkilöitä, jotka on käynyt reumapoliklinikalla selkärankareuman vuoksi, niin aika useat teistä on täyttänyt tämmöisen BASDAI-kyselyn, joka mittaa tämmöistä selkärankareuman tautioireistoa. Ja sitten tiedetään, että naiset kokevat taudin voimakkuuden, tai tällä mittarilla mitattuna naiset raportoivat taudin aktiivisemmaksi kuin miehet. Usein naisilla elämänlaatu on mittareilla heikompi kuin miehillä ja vaikuttaa sille, että naisilla hoitovaste selkärankareumassa TNF-alfa-salpaajille jää huonommaksi kuin miehillä. Kansainvälisistä tutkimuksista tiedetään, että naisilla adherenssi, eli lääkehoitoon sitoutuminen selkärankareumassa on huonompaa kuin miehillä. Tähän voi olla moniakin erilaisia syitä. No sitten seuraavaksi hypätään kiputeemaan tutkimuksista, siis lukuisista tutkimuksista tiedetään, että miehet kärsii vähempi kroonisesta kivusta kuin naiset, ja myös erilaisiin tulehduksellisiin reumasairauksiin liittyvä krooninen kipu on naisilla selvästi yleisempää kuin miehillä. Ja osittain tästä aiheutuen, niin kun me arvioidaan taudin voimakkuutta ja tautiaktiivisuutta miesten ja naisten välillä ja vertaillaan sitä, niin näihin tautiaktiivisuusmittareihin osaltaan vaikuttaa se potilaan oma kokemus taudin aiheuttamasta kivusta ja vaikeusasteesta. Ja näin ollen tämä krooninen kipu on sellainen asia, joka usein naisilla heikentää näitä hoidon tuloksia, eli naisten raportoima kipu heikentää hoitotuloksia, kun taas miesten hoitotulokset erilaisilla mittareilla mitattuna on parempaa osittain sen vuoksi, että miehillä se krooninen kipu on paremmin hallinnassa. Etukäteen tuli yksi semmoinen kysymys minulle tähän, osittain tähän kipuun liittyen, että mikä on reumalääkäreiden näkemys kroonisen kivun hoidosta reumapotilailla ja erityisesti, että mikä on suhtautuminen kannabisvalmisteiden käyttöön. Ja noin niin kuin isossa kuvassa, niin siis reumapoliklinikoillahan aika niukasti itse asiassa otetaan kantaa kroonisen kivun hoitoon, eli keskussairaaloissa se kroonisen kivun hoitohan
on yleensä tällä heissä aina keskitetty kipupoliklinikoille, ja nykyään kun tulehduksellisia reumatauteja hoidetaan reumalääkkeellä tehokkaasti, niin se ei enää niin suuri ongelma olekaan se krooninen kipu puhtaassa selkärankareumassa tai nivelreumassa, mitä se oli ennen esimerkiksi biologisten lääkkeiden aikakautta. Ja vanhemmat reumatologikollegat, jotka on nähnyt sen aikakauden, kun tehokkaita lääkkeitä ei ollut käytettävissä, niin he on sanonut, että se kivunhoidon niin kuin määrä reumapotilailla on niin kuin dramaattisesti vähentynyt. Eli kun on hyvät lääkkeet reumahoidon, niin kivun hoidon ongelmia on onneksi vähempi. Mutta kroonista kipua edelleen on. Me tiedetään, että noin neljäsosalla nivelreumapotilaista on sekundaarinen fibromyalgia ja kipun herkistyminen mukana taudin kuvassa. Itse henkilökohtaisesti niin mä en ole varmaan kertaakaan aloittanut kannabislääkkeitä kivunhoitoon, eli siltä osin mä en voi kutsua itseäni asiantuntijaksi, ja opiattipohjaisia kipulääkkeitäkin tulee varsin harvoin kirjoitettua, mutta katsoin tutkimuskirjallisuutta, mitä liittyy tähän niin kuin nivelreuman ja reumatautien aiheuttamaan kipuun ja kannabisvalmisteiden käyttöön. Niin pari semmoista hyvää tutkimusta löytyi. Toinen oli alkuperäistutkimus vuodelta 2006, joka Rheumatology-lehdessä, hyvässä lehdessä, julkaistu Blakein ja kumppaneiden tekemä tutkimus. Tämä oli siis placebo-kontrolloitu tutkimus, jossa osa kipupotilaista sai placeboa ja sitten osalle annettiin, noin puolelle annettiin Sativex kipukannabislääkettä. Tässä tutkimuksessa oli tiettyjä metodologisia ongelmia, siis tämän tutkimuksen rakenteeseen liittyviä ongelmia, ja seuranta-aika oli tosi lyhyt, mutta tässä tutkimuksessa vaikutti, siis näillä potilailla oli tosi aktiivinen tauti, tautiaktiivisuusmittareilla mitattuna DAS-28 oli yli 5 luokkaa, eli potilaat oli kovasti kipeitä ja seuranta-aika oli lyhyt, mutta tässä aineistossa kuitenkin näytti sille, että tämä kannabisvalmiste vaikutti esimerkiksi unenlaatuun ja kipuun suotuisasti, ja sitten tautiaktiivisuus vaikutti vähenevän. Mutta sitten vuoden 2016, eli 10 vuotta tuoreempi review-artikkeli, jossa koottiin useita eri tutkimuksia yhteen, niin nivelreumapotilailla ei pystytty osoittamaan yksiselitteistä niin voimakasta hyötyä kannabinoiden valmisteista, että niitä pystyisi suosittelemaan nimenomaan reumaattisten kipujen hoitoon, eikä se kipua lievittävä teho eronnut amitriptyliinistä eli triptyylistä. Ja mun oma niin kun ajatus tästä on se, että semmoinen krooninen kipu, mikä, jos ollaan niin hankalan kivun kanssa tekemisissä, että pohditaan joko pitkäaikaista voimakasta opiattilääkitystä tai kannabislääkkeitä, niin ne hoidot tulee keskittää kipupoliklinikalle. Mehän tiedetään, että sekä opiattilääkkeisiin että kannabisvalmisteisiin liittyy omat haasteensa, liitännäissairastuvuus, riippuvuusasiat, mielenterveyden häiriöt ja masennusasiat, ja nämäkin puolet täytyy olla niin kuin hyvin hoidollisessa hallinnassa, jotta lääkkeen käyttö on turvallista. Jos mennään Amerikkaan, niin siellä on valtava niin kuin tämmöinen opiaattikuolemien epidemia, eli siellä on aivan liian liberaalisti kirjoitettu opiattilääkkeitä, jotka todennäköisesti niin kuin on vieläkin vaarallisempia, mitä kannabistuotteisiin liittyvät mahdolliset haitat. Mutta ensilinjan kipulääkitystä kannabinoidivalmisteet ei ole, ja
valvovaa viranomainen ainakin tällä hetkellä Suomessa suhtautuu näihin myös aika pidättyväisesti. Mutta tulevaisuus näyttää, että mihin se sitten on menossa. No sitten, tämä oli tämä luennon ensimmäinen puolituntinen. Ja toisen puolen mä ajattelin käyttää siihen, että käydään läpi ihan nivelreumaa, että mitä eroja sitten naisten ja miesten välillä on havaittavissa. Nämä on ihan mielenkiintoisia tutkimustuloksia. Osa näistä tutkimustuloksista on jo vähän vanhempia, että ne ei välttämättä päde aivan puhtaasti nykyajan tautiin. Mutta kysymyshän kuuluu, että onko parempi syntyä mieheksi vai naiseksi näin niin kuin nivelreuman näkökulmasta. No sitten, jos me ajatellaan nivelreuman hoitotulosten mittaamista, niin mehän voidaan tarkastella asioita niin kuin lyhyellä aikavälillä tai sitten pitkällä aikavälillä. Eli lyhyellä aikavälillä me voidaan tarkastella esimerkiksi tulehdusarvojen käyttäytymistä, kipua, tulehtuneiden nivelten lukumäärää. Ja sitten jos ajatellaan tämmöisiä niin kuin päätetapahtumia, pitkän aikavälin hoitotuloksia, niin siellä voi olla esimerkiksi tämmöiset kuin nivelreumaa aiheuttavat muutokset nivelissä, eli radiologiset muutokset, liitännäissairastuvuus, työkyvyttömyys ja lopulta sitten kuolleisuus. Eli kun tarkastellaan hoidon tuloksia, niin meidän täytyy erottaa niin kuin kaksi joukkoa, eli ne lyhyen aikavälin tulokset ja sitten niin kuin vuosien saatossa havaittavat päätetapahtumat ja tulokset. Ja nyt mä lähden pureutumaan tähän teemaan. Toivottavasti pysytte mukana. Mun harmillista, kun mä en pysty näyttämään teille slaideja, koska silloin tämä olisi hieman helpompaa, mutta mä yritän puhua niin selkeästi, että pysytte kärryillä. No ensimmäinen kysymys on se, että jos ajatellaan nivelreumaa puhtaasti, että kuinka usein tai kuinka todennäköistä on, että se nivelreuma aiheuttaa nivelvaurioita, jotka on havaittavissa röntgenkuvissa, ja onko siinä sukupuolten välillä eroa. Ja yksi hyvä tutkimus on vuodelta 1998, eli 21 vuoden takaa. Eli se on ajalta, jolloin tämmöisiä nykyaikaisia nivelreuman lääkehoitoja ei laajamittaisesti ollut käytössä. Ja kuvastaa sitä, että miten nivelreuma todennäköisesti käyttäytyisi silloin, jos se saisi muhia ja tehdä tuhojaan ihan niin kuin omin päin. Ja tässä kyseisessä tutkimuksessa oli 55 miestä, että sitten katsottiin, että kuinka monelle näistä potilaista tuli eroosioita, eli syöpymiä, ja kuinka monelle ei. Ja 10 vuodessa 72% miehistä ja 55% naisista kehittyi erosiivisia syöpymiä niveliin. Ja miehille nämä nivelten syöpymät tulivat aikaisemmin kuin naisille. Useammin puolet naisista, 50%, joutui kirurgin pakeille ja naisista miehillä lukema oli 27%. Näyttää muuten sille, että yhteydessä on jotakin häikkää nyt. Toivottavasti kuuluu sinne. Mutta joka tapauksessa nivelreuma siis tautina näyttää olevan semmoinen, että miehille herkemmin ehkä tulee kuitenkin niitä rakenteellisia muutoksia. Sitten kun tarkasteltiin liitännäissairauksia, niin miehille näytti tässä aineistossa tulevan useammin reumakyhmyjä tai sitten reumakeuhkomuutoksia.
Mites, katkesko yhteys vai kuuletteko te minua? Nyt jostakin syystä tuo nettiyhteys pätkii. Joo. No toivottavasti päästään kunnialla tää läpi. Hieno juttu. Niin, olin puhumassa näistä nivelten ulkopuolisista ilmentymistä, että reumakeuhko ja reumakyhmyt on miehillä yleisempiä, ja sitten kuiva silmäisyys ja suun kuivuminen, eli tämmöinen Sjögren-tyyppinen oireisto on naisilla yleisempää. No sitten se on myös mielenkiintoinen kysymys, että kun sairastutaan nivelreumaan, niin onko todennäköisempää, että miehet vai naiset tai kummat pääsee varmemmin tämmöiseen remissioon, eli että se tauti saadaan sammumaan. Ja nyt sitten hypätään 10 vuotta eteenpäin vuoteen 2007, ja tätä asiaa on tutkittu ruotsalaisessa potilasaineistossa. Marit kysyy, että miksi nuo erot on, miksi miesten ja naisten välillä on eroja, ja mä en hirveän syvälle tähän nyt kerkiä menemään, mutta naisten ja miesten välillä esimerkiksi estrogeenin ja muiden hormonaalisten tasojen vaikutukset luuston osteoplasteihin, siis luuta hajottaviin, luuta syöviin ja luuta muodostaviin soluihin on erilainen, ja elimistön immunologiset muutkin eroavaisuudet sillä todennäköisesti on takana. Mutta mä olin puhumassa tästä, että miten sitten tuoreessa taudissa, että kummat pärjää paremmin. Ja tässä ruotsalaisessa aineistossa on 5 vuoden seuranta ja yhteensä 698 potilasta, eli aika iso porukka tuoreita nivelreuman potilaita. Ja remissioksi, eli taudin sammumiseksi, kuvataan tilannetta, tai on määritelty sellainen tilanne, jolloin tämä DAS28 tautiaktiivisuusmittari, joka on hyvin laajasti käytössä, niin on alle 2,6. Tämä saattaa kuulostaa tämmöiselle munkkilatinalle teidän korviin, mutta hyvin useat reumapotilaat, jotka käy reumapolilla, niin tietämättään tulee arvioiduksi tämän mittarin perusteella. Eli aika usein, jos täytetään esimerkiksi GTI-kysely tai sitten vaikka Helsingissä PCP-kysely vastaanoton yhteydessä, niin siitä muodostuu laboratoriokokeiden kanssa yhdistettynä semmoinen DAS28 arvo, jota sitten seurataan. No tässä ruotsalaisessa aineistossa esimerkiksi 2 vuoden kohdalla niin hieman alle 50% miespotilaista saavutti remission ja naisista hieman reilu 30%. Ja 5 vuoden kohdalla kävi niin, että hieman yli 50% miehistä ja noin 30% naisista saavutti tämän remission. Eli noin 20% ero miesten hyväksi siinä, että tuoreessa nivelreumassa kuinka hyvin päästään remissiotasolle. Eli tämän tutkimuksen valossa näyttäisi niin kuin onnekkaalta olla mies. Tätä samaa on katsottu myös norjalaisessa potilasaineistossa, jossa tuoretta nivelreumaa hoidetaan pääasiassa metotreksaatilla, eli tämmöinen suomalainen tapa hoitaa useamman lääkkeen yhdistelmähoidolla ei ole siellä tavanomaista hoitoa. Eli Suomessa yleensä tuoreen nivelreuman hoitotulokset perinteisellä lääkkeellä on parempia mitä näissä ruotsalaisissa tai norjalaisissa aineistossa. Mutta aivan samalla tavalla norjalaisessa aineistossa niin näyttää sille, että miespotilaat reagoi nopeammin ja saaden parempia hoitovasteita tuoreessa reumassa. Eli siellä on noin 15% käppi miesten ja naisten välillä. Miehet pääsee parempiin hoitotuloksiin tuoreessa taudissa. Sama havaittavissa myös biologisilla lääkkeillä hoidettavissa potilaissa, eli miespotilaat näyttää reagoivan paremmin biologisiin lääkehoitoihin mitä naiset,
kun mittarina käytetään tätä DAS28 lukemaa. Biologisilla lääkkeillä hoidetuista potilaista jopa tämä ero on suurempi, että tässä on norjalainen tutkimus, niin 12 kuukauden kohdalla hoidon aloituksesta miehistä noin 26-27% saavutti tämän remission ja naisista ehkä noin 12,5%. Eli ero on aika merkittävä. No sitten, kun mennään elinkaaren toiseen päähän, okei, taudin alkuvaiheessa tapahtuu jotakin, mutta miten sitten kun vuosikymmenet kuluu ja ruvetaan tarkastelemaan sitä, että missä järjestyksessä täältä lähdetään, ketkä kuolee ensin, mikä on kuolleisuus. Ja tämmöisiä kuolleisuustutkimuksia, mortaliteettitutkimuksia väestötasolla on tietysti tehty eri maissa. Ja mulla on tässä 50-luvulta aina 80-luvun loppupuolelle käppyröitä edessäni 2, 4, 6, 8, 10 eri tutkimusta. Ja kaikissa näissä on havaittu se, että miesten kuolleisuus on kuitenkin nivelreumapotilailla suurempaa mitä naisilla. Eli siihen maailman aikaan, kun meillä ei ollut esimerkiksi biologisia lääkehoitoja käytössä, niin nähtiin vielä selvä kuolleisuus lisää miehillä verrattuna naisiin. Eli nyt se ei näytäkään enää niin onnekkaalle olla mies. Vaikka taudin alkuvaiheessa se näytti johtavan parempiin hoitotuloksiin. No, nykyaikaisen hoidon aikakaudella niin nämä kuolleisuuserot on varmasti tasoittunut ja siitä on toki jo tutkimusnäyttöäkin, mutta nivelreuman luontainen taudinkulku silloin, jos sitä ei hoideta tehokkaasti, niin johtaa siihen, että erilaiset liitännäissairaudet, esimerkiksi se sepelvaltimotauti, lisää kuolleisuutta. Onneksemme nykypäivänä tehokkaalla hoidolla tämä kuolleisuuslisä on saatu kyllä hyvin kurottua umpeen. Ja tästä mä oon puhunut aikaisemminkin, mutta se sepelvaltimotauti ja valtimotauti yleensäkin on se tauti, johon nivelreumapotilaat kuolee, jos ne johonkin kuolee. Ja miehillä nämä valtimotaudin muut riskitekijät on huonommin hallinnassa kuin naisilla. Ja se voi olla yksi syys, joka selittää sitten jo tuolla 70-80-luvulla havaittua käppiä naisten ja miesten välillä. No sitten iso semmoinen hoidon laadun mittari. Mulle henkilökohtaisestikin oman työni laadun mittari on se, että kuinka hyvin potilaat pysyy työelämässä mukana. Ja ihan semmoinen käytännön esimerkki, että kun potilas tulee mun vastaanotolle, niin kyllä mä pyrin tarkalla korvalla kuuntelemaan, että miten töissä menee. Toki kiinnostaa kaikki muutkin asiat, mutta erityisesti se, että miten töissä menee ja onko reumatauti aiheuttanut työkyvyn laskua, koska se, että me saadaan pidettyä ihmiset työkykyisenä, sillä on valtava yhteiskunnallinen merkitys ja ennen kaikkea sillä on merkitystä sen ihmisen oman hyvinvoinnin kannalta. Jos ajatellaan työikäistä ihmistä, niin taloudellinen hyvä, sosiaalinen hyvä, itsetunto, kaikki muut tämmöiset asiat, niin vahvasti kietoutuu kuitenkin siihen, että mikä on se toimintakyky, millä tavalla pystyn omalta osaltani kantamaan korteni kekoon työelämässä ja yhteiskunnan rattaiden pyörittämisessä. Eli työkyky on tärkeä mittari, ja jos me katsotaan sitten työkykyä tai työkyvyttömyyttä nivelreumapotilailla, niin tätä asiaa on tutkinut ansiokkaasti esimerkiksi Kari Puolakka, lappeenrantalainen reumatologi, ja Finrako-tutkimuksessa 5 vuoden seurannassa, siis suomalaisessa uraauurtavassa nivelreumatutkimuksessa katsottiin, että miten potilaat pysyvät työelämässä, ja varhaisessa nivelreumassa
Naisilla oli selvästi useammin työkyvyttömyyspäiviä kuin miehillä, 82% versus 61%, eli noin 20% käppi miesten hyväksi. Eli miehet pysyivät paremmin työelämässä, tai tuli vähempi siis sairauslomapäiviä. No sitten toisessa skandinaavisessa tutkimuksessa Oslossa, norjalaisessa rekisterissä, 7 vuoden seurannassa näytti sille, että naisilla on 3-kertainen riski työkyvyttömyyteen miehiin verrattuna. Eli näyttää jostakin syystä sille, että nivelreuma aiheuttaa enempi työkyvyttömyyttä, työkyvyttömyyspäiviä naisille kuin miehille. No mistä tämä johtuu? Johtuuko se siitä, että naisilla krooninen kipu on yleisempää? Johtuuko se ehkä siitä, että naisten työtehtävät on erilaisia kuin miehillä? Siihen varmasti vaikuttaa monet asiat, mutta ja niihin nyt en lähde ajanpuutteen vuoksi kovin syvälle pureutumaan, mutta sitten meillä on erilaisia keinoja analysoida tämmöistä toimintakykyä, ja yksi niistä mittareista, toimintakykymittareista, ehkä eniten käytetty on tämmöinen HAG-kysely, jota teistäkin monet on reumapoliklinikalla vieraillessanne täyttäneet. HAG-kysely. Ja näissä, kun katsotaan toimintakykyä nivelreumapotilailla, niin me nähdään, että säännönmukaisesti naiset kuitenkin raportoi toimintakykynsä huonommaksi kuin miehet, jos käytetään tämmöistä HAG-mittaria. No sitten seuraava asia, jota voidaan tarkastella, niin on nämä radiologiset vauriot, että kuinka todennäköistä on, että syntyy sitten semmoisia muutoksia, jotka nähdään röntgenkuvissa. Niin mä jo äsken tästä muutama sana mainitsinkin tutkimusvuodelta 1998. Eli jo vanhempi tutkimus se kuvaa paremmin nivelreuman luontaista taudin kulkua, niin siellä me havaittiin, että miehillä näitä radiologisia muutoksia tulee enempi kuin naisilla ja myös aikaisemmassa vaiheessa kuin naisilla. Eli röntgenkuvilla havaittavia muutoksia miehillä tulee enempi ja aikaisemmin. Eli tässä valossa näyttää sille, että on suotuisampaa syntyä naiseksi kuin miehiksi. Mut tästä me taas tiedetään sitten, että tämä siis kuvastaa vuotta 1980, eli 80-luvun loppupuolta, 87, mutta sitten tuoreissa tutkimuksissa, joita on ansiokkaasti tehty esimerkiksi Jyväskylässä, Jyväskylän keskussairaalassa, niin suomalaisessa aineistossa taas sitten radiologisia vaurioita tulee tavattoman vähän enää nykyaikaisella hoidolla, ja siellä sitten sukupuolten välillä ei juurikaan eroa ole. Eli siinä valossa nykypäivänä vuonna 2019 ei ole suurta väliä, että syntyykö mieheksi vai naiseksi. Joo, no kysymys on tietysti kuuluu, että onko tämmöinen vertailu ylipäätään järkevää naisten ja miesten välillä, mutta nämä on ihan mielenkiintoisia yksityiskohtia, ainakin minun mielestä. Oli tässä muutamia slaideja, jotka kuvasti vielä tätä kivun kokemusta. Nämä on vähän monimutkaisia selittää auki, mutta kroonista kipua siis naisilla oli enempi, ja sitten myös tämmöistä, jos
sanotaan, että kipuun liittyvää niin kuin toivottomuuden tunnetta tai tämmöistä katastrofointia, että kun olen kipeä, niin se on semmoinen valitseva olotila, jolla ei pysty tekemään mitään, ja se kipu on niin kuin taltuttamatonta. Miehille tämmöistä ajattelua tutkimusten mukaan esiintyy vähempi, ja se osiltaan vaikuttaa näihin hoitotulosten välisiin eroihin miesten ja naisten välillä. Näin. No, jos mä vastaan lyhyesti siihen, kun mä lähdin tähän toiseen puolituntiseen, että onko naisten ja miesten välillä eroja taudissa, nivelreumassa, niin yhteenvetona sanoisin, että me voidaan tarkastella erilaisilla mittareilla asiaa. Me voidaan tarkastella röntgenkuvien perusteella tai sen DAS-28 mittautiaktiivisuusmittarin perusteella, työkyvyttömyyden perusteella hoitotuloksia. Ja riippuen vähän siitä, että mitä me tarkastellaan, niin miesten ja naisten välillä on tiettyjä eroja. Mutta nykypäivänä, kun meillä on tehokkaita hoitoja tarjolla, niin nämä sukupuolten väliset erot on varmasti tasoittunut. Esimerkiksi niitä radiologisia vaurioita tulee yhä vähempiä ja vähempiä. Sen vuoksi meidän onkin tärkeää kääntää ajatukset sinne luennon alkupuolelle siitä, että onko se meidän tapa hoitaa ja järjestää hoitoa semmoinen, että se ottaa huomioon miesten tarpeet yhtä lailla kuin naisten tarpeet. Onko meidän hoitojärjestelmä semmoinen, että se tukee työssä jaksamista, työelämässä pysymistä? Onko meidän rahoitusjärjestelmä semmoinen, että vähävaraisilla on mahdollisuus ostaa itse pistettäviä biologisia lääkkeitä, jotta saadaan nämä hienot hoitotulokset kaikille potilaille? Se kysymys kääntyy niin kuin tavallaan sille puolelle, eikä niin, että meidän tarvitse tarkastella sukupuolten välisiä eroja, vaan ennen kaikkea niin sitä meidän täytyy miettiä, että miten tämä meidän systeemi toimii optimaalisesti niin, että me saadaan sekä naiset että joskus passiiviset miehet sitoutumaan lääkehoitoon, ja lääkehoitoon sitoutumalla saadaan hyvät hoitotulokset. Toivottavasti tämä luento ei ollut liian sekaava. Tämä jälkipuolisko vaikutti minusta hieman sekaavalle, mutta toivottavasti pysyitte kärryillä. Sinne tuli muutamia kysymyksiä tänne. Meidän kysymyksiä tuli, onko tutkittua tietoa, onko sillä eroa reumasairauden etenemiseen, että alkaako oireet nuorena vai vähän vanhempana. Miesten ja naisten välistä eroa mä pyrin tuossa äsken kuvaamaan, että riippuen vähän siitä, että mitä mitataan, niin siellä naisten ja miesten välillä on eroa. Ja toki, että jos sairastuu nuorena, niin silloin taudilla on enempi aikaa tehdä vaurioita, ja jos sairastuu hyvin iäkkä, niin yleensä siinä sitten niin kuin aikaa kerätä niin sanotusti vaurioita niin on toki vähempi, jos sairastuu esimerkiksi 70-vuotiaana mitä 20-vuotiaana. Reumasta ja silmistä Antero kysyy. Tai sitten laittaa tuolla aikaisemminkin jonkun. Krooninen silmänreunan tulehdus. Että voiko reuma tehdä semmoista? No, se tietää, että reumahan tekee tämmöistä sekundaarista shikka-oireistoa, eli kuivasilmäisyyttä. Siis reuma voi ylläpitää rauhasrakenteessa semmoista lievää autoimmuunitulehdusta,
joka voi heikentää kyynelfunktiota, siis kyynelten eritystä ja kyynelten suojaavaa vaikutusta silmän pinnalle, ja se voi altistaa kyllä kroonisille kuivasilmäisyys- ja ärsytysoireille, mutta se, että ihan tarkalleen nyt en tietysti pysty tuohon ottamaan kantaa. Yleensäkään näillä luennoilla mä en ole yksittäisten ihmisten terveys tämmöisiin kysymyksiin spesifejä vastauksia yleensä antaa, jotta tämmöinen niin kuin intimiteetti säilyy, sanotaan näin. Joo, Marit kommentoi tuosta kivun yksilöllisyydestä. Se on juuri näin, että yksittäisen ihmisen kohdalla se kipu on aina yksilöllistä. Ja mä pyrinkin korostamaan sitä, että kun mä puhun näistä aiheista, niin mä puhun tavallaan tutkimusten näkökulmasta, jossa yksilölliset erot on häivytetty siihen isoon joukkoon potilaita ja sitten tarkastellaan isossa joukossa tämmöisiä niin kuin yleisiä linjoja, mutta on totta, että yksittäisen potilaan kohdalla se yksittäisen potilaan kokemus, niin totta kai se on aina erilainen ja yksilöllinen. Ja tarkoitus ei ole niin kuin antaa näille asioille sukupuolten välisiä mitään tämmöisiä niin kuin painokertoimia tai vastakkainasettelua. Näin. Ei mitään. Nyt mun täytyy rientää jo hakemaan tuota lasta eskarista ja lopetan tähän. Joulukuussahan meillä on vielä kyselytunti. Kyselytunnin idea on se, että lähettäkää sinne Reumaliittoon kysymyksiä, joihin haluatte kuulla vastauksia. Ja minä parhaani mukaan sitten yritän tehdä semmoisia vastauksia, jotka teille on niin kuin hyödyllisiä. Kiitoksia ja näkemiin.